tuhoa taas tähän meidän työturvallisuustilaisuuden kampanjan koulutustilaisuuteen. Tämä on sellainen tilaisuus, mikä alun perin piti pitää messuilla, rakennusmessuilla perjantaina eli huomenna. Ja nyt rakennusmessut on siirretty toukokuuhun ja etten sano väärää päivämäärää. Niin otan kalenterin täältä ja siellä on semmoinen kuin 13-15 toukokuuta. Ja tarkoitus on sitten yrittää silloin 13. päivä perjantai pitää sitten tämmöinen työturvallisuustilaisuus siellä messuilla. Siihen palataan sitten, jos korona suo. Mutta joka tapauksessa me oltiin valmisteltu hyvä aihe tähän, niin haluttiin tämä pitää nyt jo ihan normaalisti. Tosta otetaan toi tämän päivän esitys. Eli täällä on nyt sitten niin tämän päivän ohjelma seuraava. Availen tätä tilaisuutta. Nimi on tuossa Kimmo Lang, talonrakennusteollisuus ry ja asiamies. Ja nämä tilaisuudet on tehty ja toteutettu aina yhteistyötä. Kolme järjestäjää, joita ovat aluehallintovirasto ja rakennusliitto ja sitten talonrakennusteollisuus. Ja minkä takia tämä haluttiin myös pitää nyt tämä tilaisuus tässä vuoden alussa on se, että meillä on tarkoitus yrittää saada tänä vuonna tuo työturvallisuuskilpailu aikaiseksi alueellinen. 2 vuotta se on koronan takia mennyt plörinäksi, mutta jos se nyt sitten onnistuisi, niin käydään ne säännöt lävitte. Mutta niin tässä on aika paljon Esaltaas vastuutettu Laine Esalle niin ohjelmassa esitettävää. Eli viime vuoden työmaahavaintoja ensiksi, sitten käydään kirjallisen luvan vaatimat työt ja sitten on nämä säännöt. Ja sitten kun Esan osuus loppuu tässä kohtaa, niin sen kohtaa loppuu siis nauhoitus. Me ollaan Niinan kanssa sovittu, tämä Niina on vähän niin kuin leipälaji, että ei jää nauho. Näin mä, Niina varmaan ainakin ymmärsin syyksen, että sä et halua sen takia sitä äänitettäväksi, kun sä pidät näitä luentoja muutenkin. Niin joo, ja toinen asia, ne asiat muuttuu tosi nopeasti. Että mä jokaisen... Ai sekin vielä. Joo. Joo, mutta anyway, niin näin ollaan sovittu, ja äänitys loppuu sitten siinä kohtaa, kun Niina aloittaa. Ja jos mä sitä en huomaa tehdä, niin Niina voi kauniisti muistuttaa, että viittisit laittaa sen mikin kiinni. Ja sitten, kun Esa on pitänyt tuon esityksessä, niin sulla on ihan reilusti aika pitänyt sitten tuo tunti, ja ollaan sun kanssa käyty lävitse tämä kohderyhmä, mitä meillä täällä on tänään paikalla, ja sitten käydään jonkun sortin loppukeskustelu, jos sellaista syntyy, ja sen jälkeen tämä tilaisuus on sitten för bi tältä erää. Ja nyt mä opetan tuon jaon, laitan mikrofonin kiinni ja toivotan tämä kamera kiinni ja seuraavaksi mikrofoni ja Esa Laine. Eetteri on sinun, ole hyvä. Kiitos. Joo, Esa Laine ja Avis työsuojelutarkastaja tuttuun tapaan linjoilla. Loputkin meidän Varsinais-Suomeen ja miksei vähän Ahvenanmaankin työsuojelutarkastajista raksapuolet. Siellä on Kottosyöki ja Niinivirra Ristokin. Eli taas jälleen kerran, jos haluatte heittäytyä keskusteluun, niin täällä ollaan. Tähän varattu tuonne varttiin vain 300 aikaa. Ja tuossa sanoinkin aluksi, että mä koitan tavoista poiketa hiukan tiivistää ja ehkä käydään sitten jotain keskustelua tai ei käydä, mutta niitä on niin vähän, että nyt voitte kyllä avata mikrofonin, kun teillä kysymyksiä ja kommentteja tulee. Niitä tietysti mielellään toivotaan. Muuten tämä on tunnettu pastoraalisarnaa sitten täältä päästä. Mut pidemmittä puheitta, niin mennään päivän aiheisiin ja suljetaan toi tuosta. Mä oon tosiaan tämän yhden näytön taktiikalla, niin hihkaskaa kylmästi ja avakkaa mikki, jos on kysyttävää. Lounais-Suomen alueen talonrakentamisen työturvallisuusseminaari. Totta tosiaan, juu. Tilaisuuden avaaja Kimmo tuossa jo kertoikin ansiokkaasti, mistä on kyse 4 kertaa vuodessa. Me pidetään jonkunnäköisiä työturvallisuutta edistäviä tilaisuuksia, tämmöisiä yleensä iltapäivän tilaisuuksia. Ja on pyritty 4 pitämään vuodessa ja siihen liittyy myöskin työturvallisuuskilpailu, mistä kohta muutama sana. Ja nyt voidaan todeta tästä koronasta huolimatta, niin ollaan nyt ansiokkaasti näitä kuitenkin vedetty ja pidetty jotain
perinteettä syllä ja saatu ihan kumminkin mukavasti aina ihmisiä linjoillekin, niin voidaan olla tietysti ihan tyytyväisiä. Toivottavasti tuolla keväällä päästään nyt sitten jo liveenä tapailemaan. Käytiin läpi tuossa meidän tarkastajakunnan kesken, jossa myöskin satakuntalaiset oli mukaan, me säännöllisesti palaverataan, niin että mitkä ne meidän havainnot viime vuodelta. Tässä vähän kun sitä ruvettiin käymään läpi, niin ainakin me, ketkä tässä vähänkään pidemmällä oltu, niin vähän niin kuin yhteen ne naurahdettiin, että se on nyt ihan sama, joku vanha kalvo, että eikö mikään ei ole siinä mielessä muuttunut. No se on tietysti vähän kyynistä sanoa, että ei mikään ole muuttunut, mutta sanotaan, että aika samankaltaisten asioiden kanssa me nyt painitaan. Tuossa näkyy nyt meidän noita tyyppivelvoitteiden nimi, eli lyhyesti, niin mehän toimitaan työsuojelun valvontalain puitteissa, ja siellä me annetaan sitten näitä kirjallisia velvoitteet, kun joku asia ei sitten työturvallisuusmääräyksiä kohtaa tai ei täytä niiden minimitasoja. Jos se puute ja havainto on siellä lievempi, niin niistä annetaan silloin toimintaohje. Ja jos siinä on sitten hengen ja terveyden menettämiseen vaaraa, niin silloin meidän kuuluu siitä antaa sitten kehotus määräajalla sille työnantajalle pistää sitten se asia kuntoon. Jollei se siinä kehotuksen yhdessovitus määräajastu se asia kuntoon, niin silloinhan sitten ruvetaan käyttämään sitten erinäköisiä pakkokeinoja. Kauhean harvoin me joudutaan turvautumaan siihen, mutta ei se nyt mitenkään vierasta sitten ole. Kyllä se, kun viranomainen jotain velvoittaa, niin kyllä sitä sitten tietysti totella pitää. No tässä on näitä työmaahavaintoja, ja tämä on niin meidän täältä Varsinais-Suomen alueelta kuin Satakunnan alueelta kuin koko oikeastaan Suomen maastakin, koska meidän tarkastustoiminta on hankkeistettu, meillä on tietyt hankkeet, missä on omat asialistansa ja niistä saadaan aika tarkkaa raporttia, että mitä siellä sitten on oikeastaan havaittu. Ja siinä kun verrataan meidän havaintoihin ja siihen vuosittaiseen raportointiin, mistä kaikkia Suomen maassa on velvoitteja annettu, niin tämä kehotusten top 3 on kyllä pysynyt aina samana. Ja ei se perspektiivi itselläkään nyt niin pitkään, on tietysti ala on nähnyt monelta suunnalta, mutta 8 vuotta on tullut. Oltuu nyt sitten jo tässä työsuojeluvalvonnassa avissa, niin ei tämä niin kuin mihinkään ole siinä mielessä muuttunut. Että noi vakavimmat puutteet, missä sitten on mahdollisuus menettää terveys tai henki, ne liittyy just noihin 3. Eli putoamissuojaukseen, kulkutiehän ja koneisiin ja laitteisiin. Koneet ja laitteet käsittää nyt sitten kaikenlaista sieltä suojaamattomista sirkkeleistä ja kaikennäköisiin suojaamattomiin välineisiin ja yleensäkin koneen vaaralliseen käyttöön ja niin edespäin. Nämä on ne meidän tyypillisimmät ja tietysti putoamissuojaus nyt varsinkin ja miksei kulkutiet yleensäkin on sit sellainen, missä sit ymmärrätte hyvin, että siinä on aika suurikin riski sitten menettää henki ja terveys. Tämä ei ole tästä muuttunut mihinkään ja eikä tietysti kovin paljon tule muuttumaankaan. Se tietysti, ettei ala olisi mitenkään muuttunut, se on tietysti hiukan sitä ei tässä nyt voi ihan suoraan näin lukea. Kyllähän tietysti vaikka työtapaturmataajuus laskee niin kuin pikkuhiljaa ja tässä on tietysti enemmän tai vähemmän huonoja hyviä vuosia, mutta kyllä silti tietysti asiat paraneekin. Meidän tehtävä on tietysti riskiperusteisesti valvoa niitä yrityksiä ja niitä työpaikkoja, missä on puutteita. Se on tietysti ihan selvä. Meidän kuuluu enemmän käydä niillä työpaikoilla, missä on epäkohtia. Ja se tietysti johtaa siihen, me nähdään tietysti juuri niitä. Mutta se on tässä alalla nyt aivan selvää, että kauhean tietyllä tavalla mustavalkoista, hienosti sanottuna polarisoituu tämä meidänkin kenttä on. Tuossa eilen pidettiin tämmöistä valtakunnallista keskustelutilaisuutta, missä oli koko meidän Suomen raksatarkastajat. Ja kyllä se vaan sitä näyttää, että ne, ketkä on hyviä, niin ne on entistä parempia ja ne, ketkä tuntuu, että on ollut sitä huonoa tai niillä on heikosti mennyt, niin tuntuu, että tässä työturvallisuusasara menee entistä heikommin. Et tietynlainen niin kuin tämmöinen tässä mielessä työturvallisuuden luokkaero on kyllä nähtävissä. Toki on poikkeuksia, on paljon niin kuin PK-sektorin yrityksiä, ketkä on sitten tsempannut ja nostaa niin kuin
niin kuin taistelee oikein ja näkee tämän työturvallisuuden niin menestystekijänä kuin kilpailuvalttinakin. Nämä toimintaohjeet, mitkä on sitten näitä lievempiä, niin siinä on oikeastaan sitten liuta ja toisaalta näitähän sitten tietysti tulee, että se on vähän niin kuin sitä saat mitä mittaat, niin meillä on tietysti sitä saat mitä valvot. Eli toki meillä on ennalta määrätyt asialistat, minkä kanssa me työmaat tarkastellaan ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että jos siellä ei vaikka putoamissuojauslistalla olisi, niin etteikö siitä nyt käveltäisi laput silmin ohitte, vaan tässä on ehkä enemmän tiettyjä suuntauksia. Henkilösuojaimet siellä toimintaohjesektorissa on tietysti ihan niin kuin ykkösenä edelleen, että kyllä me vaan vieläkin keskustellaan suojakypärän käytöstä ja ehkä hiukan vähemmän sitä, mutta ehkä se kaikkea muuta heijastavasta varoitusvaatetuksesta ja silmien suojauksesta ja vähän kuulosuojauksestakin. Ja miksei tähän kohtaan sit sidota kyllä meidän pölyhallintateemaan, monivuotiseen teemaan liittyvät hengityksen suojaimetkin. No, pölyntorjuntasuunnitelma on, mitä on niin aika paljon panostettu viime aikoina, osin kvartsin, mutta kova puupöly, mutta yleisenkin pölyn takia. Sen takia sitten on valtava määrä annettu toimintaohjeet. No, sitten täältä tulee samojakin asioita, kuten kulkutiet, putoamissuojaukset, eli samoin kuin aiemmin, mutta selvästi lievempiä puutteita. Henkilöstötiloista oli aika liuta toimintaohjeet ja annetaan niistä kehotuksiakin kyllä. Ihan niin suuressa määrin. Henkilöstötiloissa on jonkun verrankin puutteet ja niihin tullaan kiinnittämään entistä enemmän huomioon. Tätä ehkä värittää hiukan tuo meidän kvartsiinkin suuntautunut tarkastustoiminta, mutta joka tapauksessa niin kyllä henkilöstötiloissa on puutteita tai ne pahimmillaan puuttuvat kokonaan. No, sitten on päätoteuttajan toimintaan liittyvä paperipuoli, jotta on käyttöönottotarkastukset ja rakennustyön ennakkoilmoitus. No, rakennustyön ennakkoilmoitus asia sinänsä eikä välttämättä suoraan tee tietysti. Joku sanoo, ettei se tee markkaakaan työturvallisuutta, mutta esimerkiksi noissa isommissa, sanotaan vaikka isommat räjäytysonnettomuudet, kun niistä ei ole tehty poliisille räjäytysilmoitusta, niin kyllä siinä on katsottu raskauttavaksi seikaksi se, että ei ole viranomaiselle tehty sitä vaadittua ilmoitusta, että viranomainen olisi edes mahdollisesti voinut kohdistaa valvontaa sinne työmaalle. Ja näinhän se tietysti on. Joku sanoo, että ei viitti tehdä rakennustyön ennakkoilmoitus, kun silti tilaa tarkastuksen itselleen. Voi olla olematta. Mutta tuo käyttöönottotarkastukset on sellainen, mikä osalla päätoteuttajasta on vieläkin hiukan unohtunut. Eli koskee sitten nosturikalustoa, nostovälineitä, työtelineitä tai muita laitteita, niin päätoteuttajan velvois on tehdä niillä käyttöönottotarkastus. Se ei riitä, että nostolaite, kulkija tulee konevuokraamosta ja siinä on leimat kyljessä, vaan päätoteuttajan velvois on tehdä siellä käyttöönottotarkastus. Mitä se tarkoittaa, niin päätoteuttaja katsoo sillä omalla ammattitaidollaan, että onko tämä työväline käyttökuntoinen ja tarkastettu. Sinähän pääsee nyt aika pitkälle, katsoo sen päällisin puolin ja esimerkiksi tässä nivelpuominostimessa, niin katsoo nyt sitten, että siinä on leimamerkinnät ja käyttöönotto ja viimeinen määräaikais tarkastuspöytäkirja siellä kaikki on kunnossa. Ja siitä lyhyt dokumentti. Näissä sattuu semmoisia aika ikäviäkin yhteensattumia sitten, kun se laite ei olekaan kunnossa. Joo. Toi käyttöönottotarkastus on sellainen, mihin pitää vielä kiinnittää huomioon. Eli ei voi aukottomasti luottaa siihen, eikä myöskään työtelineiden osalta. Eli moni kuittaa tämän sillä, että siellä on, kyllähän sen on nyt ammattitelinefirma kasannut ja siitä on jopa telinefirma voinut pistää telinekortin ja jonkun lapunkin antaa, että kyllä se on kunnossa, niin se ei vielä kyllä riitä, se ei ole tämän asetuksen mukainen käytäntö, vaan päätoteuttajan nimeämän vastuuhenkilön, kuka se tässä tapauksessa onkaan, niin tulee käyttöönotto tarkastaa se teline ja luonnollisin tähän olisi siinä kohtaa, kun tämä telinefirman edustaja, työjohtaja, kuka hyvänsä ilmoittaa, että ne on pystynyt, niin silloinhan sitä kuuluu tietysti kopista mennä yhdessä katsomaan, että nämä on sen näköiset. Plus, että ne on sen näköiset, mitä on ostettu. Eli silloin tällöin vaan näkee aika isojenkin firmojen tekemiä telineen, missä puuttuu jopa osa putoamissuojakaiteista ja minimissään jalkalistat ja jopa kulkutiet joskus. Ja kyllä päätoteuttajan kannattaa kyllä rahojensakin perään vähän katsella, että onko se nyt sitä, mitä on tilattu. Tämä on kaikki, mitä aion sanoa viime vuoden työmaahavainnoista. Tätä voi täydentää tarkastajat,
Kottonen ja Niinivirta ja muut voi esittää kysymyksiä, näkemyksiä, havaintoja tai toivottavasti joku on vielä oikein vahvasti eri mieltäkin, niin sitäkin saa olla. Olisiko jollain kommentin tynkää tässä kohtaa? Näin rohkeasti kättä pystyy vaan, ja kun Esa esittelee, niin mä näen tässä kuitenkin kädennostajat, niin voin sitten kans huudella väliin. Ja sen verran Esa tiedoksi, että meitä on peräti 29 täällä jo, ja Markku Rintala ei pettänyt tälläkään kertaa käsin pystyssä. No niin, Markku, hyvä, kiitos. Joo, kiitoksia puheenjohtaja, pahoittelen. Jonkun minuutin tuli myöhässäkin, en ihan alusta en päässyt mukaan, mutta jonkun täytyy ne talotkin tehdä. Joo, kyllä siihen liittyen semmoisissa tehtävissä oltiin. En tiedä aukesko, mutta, tai avasitko sen enempää, mitkä on tämmöisen kehotuksen ja toimintaohjeen erot. Voi olla, että siinä alkuvaiheessa olet kertonutkin, mutta että... Joo, avasin, joo, kyllä. Okei, okay, joo. Sitten. Nämä on niin valitettavan vähän kryptisiä nämä termit. En mä tiedä, mikä olisi sitten sen parempi, mutta kyllä tämä kehotus ja toimintaohje itsessään, niin kyllä se nyt on hirveä nimi, että sen on tietysti joku, varmaan joku viisas ja ehkä jopa lajioppinutkin siihen kehittänyt, mutta kyllä mä olisin silti halunnut ehkä sen nimen ja termin joksikin muuksikin, että kyllä, no, tämmöiset ne nyt sitten on. Joo, kiitoksia. Kiitos Markku, oliko muille ottaa? Joo, näitä on syytä väliin vähän käydä näitä meidän termejä. Nämä on niin kuin kirjallisia velvoitteita, mitkä sitten suullisesti annetaan, niistä tehdään tarkastuskertomus ja näin sitten toimitaan. Mulla oli toinen aihe, työnantajan kirjallisen luvan vaatimat työt, ja tästä on muutama sana vaihdettu jo aiemminkin, mutta vaihdetaan nyt sitten hiukan lisää, ja tähän ympäsin nyt sitten omin päin vielä hiukan erinäköisten määräaikaisten tarkastusten ja tarkastajien eroavaisuuksia. Niitä aina välillä olet kysynyt. Sen verran ei saa tähän. Silloin kun tätä viimeksi käytiin lävitse, niin kohderyhmä oli ihan eri silloin. Siellä oli näiden yritysten johtajia paikalla, että tämä voi olla osalle kovinkin uutta. Joo, yhdessä tämmöisessä tilaisuus hiukan liipattiin, mutta niin pienen, niin mennään ehkä hiukan syvällisemmän kautta nyt vielä kerran tähän. Tämä pykälä on tuolta niin sanotusta konekäyttöasetuksesta, eli löytyy Finlexistä 403/2008, ja siellä on paljon rakennusalaankin kohdistuvaa pykälistöä putoamissuojaukseen ja käyttöönottoon ja määräaikaistarkastuksiin liittyen. Ja tässähän tämä pykälä nyt kokonaisuudessa on, ja niin kuin näette, niin marraskuussa 19 annettu pieni lisäys tähän, ja silloin on tuo kohta 3 tullut tähän mukaan. Eli jos tätä nyt hiukan pureksitaan, niin siinähän se näkyy. Työntekijällä on oltava työnantajan kirjallinen lupa trukkiin käyttämisen, henkilönostimen ohjaamiseen ja taakan kiinnittämiseen asennuskäyttöön tarkoitettuun nosturiin. No hiukan puraan tätä auki, ja sitten osaa vielä sit toi alin kohta, eli on vapautettu sitten alle, tai ei alle, vaan enintään 25 tonnimetriset torninosturit, niin saa käyttää tällä työnantajan kirjallisen luvalla. Nehän on tietysti melkoisen hyvinkin pieni linkkunostureita sitten, mutta kuitenkin tämä vapautettiin sitten kans aikanaan siihen. Mutta nyt sitten hiukan avainsanoi pureksien tässä, eli mitä tarkoittaa nyt sitten tämä kirjallinen lupa ja mistä se nyt sitten tulee. Eli työnantaja on ennen luvan antamista varmistettava, että työntekijällä on riittävä kyky ja taito työvälineen turvalliseen käyttämiseen tai taakan kiinnittämiseen piste. Toi käyttöasetus ja niin kuin asetuksia yleensäkin, tästä on myöskin hallituksella tehty esitys ja myöskin perustelumuistio olemassa, missä on otettu ihan poimisin yhden lauseen sieltä, mikä on aika hyvä. Eli kun näettekin nykykäytännön mukaisesti osoituksena riittävästä kyvystä ja taidosta voi olla suoritettu koulutus, tai aikaisemmin hankittu riittävä soveltuva työkokemus. Eli jos palataan nyt tähän listaan, niin ei se niinku trukin käyttäminenkään automaattisesti vaadi trukkikorttia. Se on tietysti ihan hyvä käytäntö ja työnantajalle suhteellisen helppokin tapa tietysti ainakin jollain tavalla varmistuu edes muodollisesta pätevyydestä, että työntekijä on kyvykäs käyttämään trukkia ja sama henkilönostin. Ja
Ja nyt kun tätä vielä pureksitaan, tämä tulee tuolla yhteisen rakennustyömaalla tietysti väli aiheuttaa ainakin keskustelua, ja vähän hämminkin keskustelua siitä, että kuka sen kirjallisen luvan nyt sitten myöntää, että voiko sen myöntää päätoteuttaja. No päätoteuttaja, kyllä, siis omien työntekijöidensä osalta, mutta kyllä tämä on niin kuin työnantajan velvollisuus. Ja ajatus ja ajatusketju täällä taustallahan tietysti se, että ei kukaan muu voi tuntea työntekijän ominaisuuksia, kykyjä ja taitoja kuin sen oma työnantaja. Näin se tietysti täytyy mennä. Ja jokainen työnantaja on sitten velvollinen arvioimaan tosiaan sen työntekijän kykyjä, taitoja ja myöskin henkilökohtaisia ominaisuuksia. Voi olla jotain sellaisia sairauksia suuntaan tai toiseen tai muita ominaisuuksia, että työntekijä ei sovellu esimerkiksi henkilönostimella toimimaan. Ei se ole mikään automaatti. Ja kyllä sen sit pitää olla niinkin, että monessa yrityksessä onkin niin, että on aika tarkkaankin määritelty, että mitä trukkia, siis minkä näköisiä, minkä luokkaisia trukkeja on, tiedätte, hirveästi erilaisia, niin, että kuka saa sitten käyttää mitään ja jopa ihan mallikohtaisia. Mikään ei estä, ja tietysti velvollisuus onkin siellä työmaalla, että jos nyt on yleisesti annettu henkilönostimen ohjaamisen lupa, eihän tämä asetus nyt ota tarkkaa kantaa, se voi olla sellainen yleinen lupa, niin kyllähän pitää tietysti joka kerta perehtyä sitten sen laitteen käyttämiseen ja ominaisuuksiin, jolle sitä on ennen käyttänyt. Kyllä henkilönostimisia tukeessa puhumattakaan on aika paljon eroja. Ja aivan samaa sitten taakan kiinnittäminen. Ja tosiaan tässä on nämä kaksi osioa, eli taakan kiinnittäminen ja asennuskäyttöön tarkoitettu nosturi. No tästäkään ei kovin paljon kannata tulkintoja tehdä, että kyllä jos nosturia käytetään asennukseen, niin se rakennustyömaalla on melko selvää. Tästä on erotettu sitten poikkeuksena se, että jos taas tavaran toimittaja tuo teille vaikka puutavarakuormaa ja siinäkin kiinnitetään taakkaa jonkunnäköisen nosturiin, mutta jollei sitä käytä muuhun kuin tavaran siirtämiseen, rakennusmateriaalin siirtämiseen työmaalle, niin ei sitten tätä pykälää sovelleta, mutta työmaalla sitten, jos käytetään jonkun auton kuormausnosturi asennustyöhön, niin silloinhan sitten tietysti siellä pitää taakan kiinnittämiseen olla kirjallinen lupa. Ja kyllä kirjallinen lupa on kirjallinen lupa, eli sen on jossain muodossa oltava sitten esitettävissä, kun vaikka sitä sitten meikäläiset tulee kysymään, että onko sulla lupaa. Ja se on sitten työnantaja se myönnettävä. Se voi olla tietyissä tapauksissa ihan listamuotoinenkin, semmoista listaa, että nykymaailmassa on tietysti oikein mitään listoja enää missään pitää, mutta se voi olla työnantaja hallussakin, mutta jotenkin se pitää esittää sitten, että se kirjallinen lupa on myönnetty. Tässä vähän tietysti kritiikki on tullut paljon, että tämä korttiviidakko ja muut tässä vaan pahenee, mutta ei tässä nyt ole kyse mistään korttiviidakosta, vaan siitä, että vakavasti otetaan se asia, että onko joku oikeasti kykenevä taakan kiinnittämiseen. Ja kyllä tämä nostaminen ja taakan kiinnittäminen, niin kyllä se on niin riskialtista touhua ja siinä on niin monen henki kyseessä, että sanoisin, että asetuksiin on tehty paljon tyhmempiäkin lisäyksiä kuin tämä. Ja tämän on moni ottanut testi tosissaan ja käyttänyt siinä mielessä hyödykseenkin ja pitänyt aika paljon niin sanottua esimerkiksi alamiestyöskentelyä tai taakan kiinnittämistyöskentelyä. Ja siinä on ihan hyvä taas pieni lisäkoulutuksen ja perehdytyksen paikka. Tämän yhteydessä on paljon keskusteltu myöskin siitä, miten erottaa esimerkiksi tämmöinen henkilö, joka taakkaa kiinnittää. Tiedän paljon työmaita, missä on muutama henkilö, jotka pelkästään kiinnittää taakkoja vaikka torinosturiin ja silloin muut ei sitä edes oikein tee. Ja jossain isossa maailmassa on käytetty erinäköisiä värillisiä tunnisteitakin ja kaikkea muuta. Se on tietysti vähän haastavaa, kun nosturin puomi rupeaa olemaan 75, niin sieltä silti vähän vaikea havaita ketään, mutta tällaista ihan hyvää keskustelua on kyllä käyty, ja miksei joskus voisi harkita eri väristä kypärääkin tai jotain muuta. Kommenttina tuohon taakan kiinnittämiseen. Sen lisäksi, että osaa kiinnittää oikein, niin kyllä se täytyy olla ammattimies tai nainen, ammattihenkilö, joka sen sitten avaa sen taakan, jos esimerkiksi kerroksiin nostetaan. Että ei se ole pelkästään se, että kun se turvallisesti saadaan nostettua sinne, vaan kun se saadaan turvallisesti pois niistä nostoliinoista tai mitä sitten sattuukaan olemaan milloinkin kyseessä. Joo, olet
Olet aivan oikeassa. Joo, itsekin olen tutkinut muutamaakin sellaista tapaturmaa, missä on, no en mä tiedä, jos mä sanon epätyypillinen elementti, niin mikä tässä enää maailmassa on enää mikään tyypillinen elementti. Että Ristohan niitä on enemmänkin tehnyt kaikenlaisia elementtejä, mutta sanotaan, että vaikka isommat kylpyhuonemoduulielementit, mitkä on niin kuin tuommoisia melkein tasasivuisia kuutioita, jolloin ne on valtavan korkeita, niin vielä siellä ehkä maanpinnassa on niin kuin hyvätkin systeemit, miten päästään nostaa apuvälineen kiinnittämään. Sitten ollaankin jossain jo holvin plattalla ja siellä ollaankin sitä aika korkealla. Ja tässäkin tapauksessa mä tutkin semmoisen, missä mentiin tikkailla sinne ja enemmän tai vähemmän pudottiin sen kuution päältä. Niin kyllä siinä on montaa juttua mietittävänä. Mutta tosiaan, juu, Risto. Voisin vielä tuosta trukin käyttäjäluvasta, joo. Niin kurottaja myös kuuluu siihen silloin, kun siinä on piikit. Eli kun siihen laitetaan haarukka kurottajaan kiinni, niin silloin se on trukki. Hyvä, Risto. Joo, eikä tämmöinenkään tapaturma ole kyllä kauhean vieras. Ei, ja niitä tulee todella paljon vastaan työmailla. Joo, kurottajia on kyllä kaikenlaisia ja siinä tulee se mietittäväksi niin nostopaikat kuin nostoapuvälineet itsessäänkin. On kyllä niin kuin vaarallinen ja riskialtis laji joka tapauksessa. Me joudutaan enemmän tai vähemmän aina nostelemaan työmaa. Se ei tule ikinä mihinkään loppumaan. Ei kovin helpolla pysty rakentamaan maantason kaikkia taloja. Niin kyllä tässä on niin kuin paikka muutaman kuvituskuvaan. Eli on se nostoapuväline sitten niin kuin missä käytössä tahansa, niin kyllä se vaatii tietysti. Ei pitäisi vaatia ammattitaitoa siitä, että tämmöisiä jutuilla ei työskennellä ja puhumattakaan, sitten osaa käyttää, niin tässä on aika pientä lotyamaa muutamia kuvia, missä kaikki ei ihan niin putkeemme. Tätä me tarkastetaan ja tähän tullaan puuttumaan ja varsinkin noiden nostoapuvälineiden kuntoon ja niiden tarkastuksiin ja niiden merkintöihin, niin tullaan aina tullut ja kiinnitetään entistä enemmän huomioon, koska riskit on valtavan suuret näissä. Olisiko jollain kysyttävää kommenttia, tuossa on vielä tuo pykäläteksti. Mutta tämä on tosiaan työnantajavelvollisuus ja päätoteuttajalla on tietysti oikeus ja vähän velvollisuus kysyä sitä tietysti siellä, että onko nyt kunnossa. Sillä varmistetaan, että kaikki asiat on niin sanotusti reerassa. Täällä on kaksi kättä pystyssä, mutta olisiko tuolla Markun vanha käsi, eri on ainakin nostanut käden. Joo, mä sitä kun sä äsken sanoit, että kun ei saa, että mitään listoja ei saa enää ylläpitää, niin aha. Eikö tämä henkilönostimien käyttölupa kuitenkin, tai niin kuin se käyttäjistä ja näistä, niin eikö se laki velvoita pitämään sitä listaa? Vai onko se muut poistunut se listan pitäminen? Ei asetus sellaista edellytä. Silloin joskus, kun se tuli, niin että pitää olla käyttäjistä niin kuin luetteloida. Työn päätoteuttajan piti luetteloida niitä. Tämä vähän tyhjää. Silloin oli trukin käyttäjä henkilönostimen käyttöön. Silloin, kun se tuli se lupa, niin siinä oli, että päätoteuttajan pitää niin kuin ylläpitää listaa niistä käyttäjistä. Eikä sitten listaa tarvitse pitää, mutta kirjallinen lupa pitää antaa. Joo, ei kyllä niin, asetus. Kyllä, siinä oli luettelokin silloin, mun mielestä siinä oli silloin semmoinen, mutta eikö se pidä nyt enää paikkansa? Ei sellaista ole. Okei, okay, selvä. Hyvä. Joo, ei. Niin, se on jo varmaan annettu ennen kuin tämä tietosuojalain. Se on niin vanha asia, kyllä. Joo. No, sitten voidaan jättää se lista pois, mutta joo, kyllä. Lupia pidetään, kun kyllä, annetaan kuitenkin. Hyvä, kiitos. Joo, ja vaaran paikka tässä kyllä tulee siinä kohtaa, jos etäliiton erian kommenttiaan tulee mieleen se tapaturma, jota tutkin tässä, että päätoteuttaja myöntää vähän niin kuin kysymättä melkein luvan sitten jonkun aliurakoitsijan työntekijälle ajaa vaikka suhteellisessa kurottajaa työmaalla, ja silloin siinä tulee semmoinen jo paineellinen tilanne sillä työntekijällekin, kun ollaan. Tässäkin oli tämmöinen suht nuori kaveri, joka halusi tietysti olla luotettu henkilö, eikä kehdannut oikein sanokkaan, että eihän kyllä osaa tuota ajaa, ja ajo vaan, ja tuli semmoinen ketju, mistä sattui työtapaturma. Eli
siinä mielessä tätä niin kuin painotetaan tätä työnantajan puolta nyt sitten tässä. Oliko Marko vanha vai uskesi? Uuskesi, vanha tietysti. Poisti, se oli siellä pitkä aikaa pystyssä. Tässä tavallaan vähän sinne hassu tilanne, vähän niin kuin vertaan siihen, että urheilija testaisi itse doping-testit, että jos on tämmöinen kevyt yrittäjä tai itsensä työllistäjä, niin he sitten itse itselleen antaa sen luvan toimia taakan kiinnittäjänä alamiehenä, taikka sitten vaikka tässä, niin kuin Risto sanoi, kurottaja ajelee ja siinä on noi trukin piikit. Että onko se sitten vaan näin, että he vaan toteavat, että kyllä mä oon riittävän hyvä tähän, että voin ajaa. Niin, Markku, toi on hyvä nosto, mitä kieltämättä en ole itsekään ajatellut. Ja on tietysti aika ei niin kauhean kaukaa haettu tilanne. Näinhän tässä sanotaan tietyllä tavalla, hän ei ole kyllä työntekijä. Et ihan suoraan sanottuna, niin tätä pykälää ei tietyllä tavalla sovelleta häneen. Hän siinä mielessä vastaa täysin omasta tekemisestään ilman mitään. Voisi sanoa ennemminkin, että sanoisin mun tulkintaa, että hänellä ei tarvitse olla tällaista kirjallista lupaa. Joo, hyvä. Hyvä joo. Tietää. Tämä oli hyvä. Joo, toi on hyvä nosto ja joo, hyvä kommentti. Siellä on taas noussut käsi. Siellä on hyvä. Aurasen Juhani ja Tähtisen Asta. Sen verran sanon tuohon vielä. Sitä kirjallista lupaa ei tarvitse, jos joku tuo Hiopin kanssa tavaraa ja se puretaan Hiopin maahan, eikö se niin ollut? Näin. Niin sinne tarvitse olla. Ja sitten Aurase Juhani, ole hyvä. Kiitos. Minulla olisi tosiaankin noihin kahteen edelliseen kommenttiin, eli siihen listaan. Ja sitten tähän, että ihmiset pystyvät jossain tapauksessa myöntämään lupia itselleen ja kaikkea muuta, niin kyllähän pääurakoitsijalla täytyy olla myös oikeus kieltää jotain henkilöä työmaalla käyttämästä sitä trukkia tai kurottajaa tai mikä laite se toimimasta tai taakan kiinnittäjänä muuta vastaavaa, että vaikka hänen työnantajansa olisi semmoisen luvan antanutkin, niin jos siellä on se työmaan työturvallisuudesta vastaava työjohtaja, niin hänellä täytyy olla mahdollisuus kieltää se asia. Ja jos tämmöinen mahdollisuus on, niin sehän tarkoittaa sitä, että silloin päätoteuttajan täytyy pitää semmoista luettelua, että kenellä on se lupa. Eli silloin työntekijä esittää päätoteuttajalle kirjallisen luvan ja tämä kirjaa sen luetteloon. Hyvä kommentti ja sen verran vielä siihen, että eihän sitä mikään kiellä eikä sitä luetteloa pitämästä. Eihän semmoista, niin kuin, siis sehän on mitä tahansa henkilötietoluettelohan saa pitää, kun siihen on perusteltu syy. Ja päätoteuttajalla nyt on tietysti henkilöluettelo ihan jo työturvallisuuslain perusteella oltava, niin ei mikään estä niin kuin kirjaamassa sitä. Ja kyllä ei tämä tietysti mikään niin kuin autuaksi tekevää, että minulla on tässä kirjallinen lupa, että sen kun annan mennä vaan. Kyllä vastuullinen päätoteuttaja tietysti arvioi sitä, että onko tosiaan kykenevä. Ja tässä minunkin tapaturmassa, niin päätoteuttaja olisi todellakin pitänyt arvioida sitä työskentelyä sillä. Ja varsinkin, jos on sellainen lupa, että kaverilla on taskussaan yksi lappu, missä lukee, että tämä työntekijä Matti Möttönen saa käyttää trukkia henkilönostinta kiinnittää taakkaa ja piste. Kyllä sitä varsinkin vähän pitää ehkä sitten kyseenalaistaa, että mikä se sun ammattitaitos on sitten oikeasti. Joo, kiitos. Hyvä puheenvuoro. Annan kommentin tähän ennen Astoa vielä. Tässä on kaksi käsitystä. Toinen on se, että saa pitää, toinen on se, että täytyy pitää. Ja sen, kyllä. Kun sä totesit, että saa pitää, mutta ei sitä saa tietenkään levitellä, mutta sitten kukaan ei vaadi semmoista pitämään. Kyllä. Joo, noihin aikaisempiin kommentteihin, että jos on semmoinen yrittäjätaustainen, että itse itselleen luvan myöten, niin pääurakoitsija varmaan voisi tällaiset henkilöt pyytää jonkunnäköisesti, on käynyt jonkun kurssin tai muun osoituksen tehdä, ettei niin kuin tietyllä tavalla sit siihen vedota, että mä yrittää, ettei mulla tarvitse olla mitään lupaa. Kyllä. Joo, tähänhän tullaan kyllä siihen kohtaan, että päätoteuttaja sitten kaiken työturvallisuuden päällä istuvana, niin se on juuri näin. Jollain tavalla sitä sitten pitää päätoteuttaja arvioida. Ja vaikka se on sillä lupaa tai ei, yhtä hyvin se on voinut valveutuneena kirjoittaa itselleen pahvisen kortin taskuun, niin kyllä sitä pitää tätä asiaa arvioida. Ei tämä nyt mitenkään autuaksi tekevät nämä luvat. On ihan,
ihan hyvä vasta, kun sanoit, niin juuri näin. Kyllä päätoteuttaja vastaa työturvallisuudesta omalla alueellaan ja on oikeutettu siinä asiassa tekemään erinäköisiä ja parajumpiakin päätöksiä. Se on juuri näin. Olette Asta ja Juhani aivan oikealla linjoilla tässä. Oliko vielä Kimmo muita? Ei ole. Me hyvä. Kilpailuun mennään eteenpäin. Lounais-Suomen alueen työturvallisuuskilpailu. Käydään säännöt lyhyesti läpi. Eli sääntöjä rukattiin tuossa koronan alkamiskynnyksellä ja ei ole paljon päästy koeponnistamaan, mutta lyhyesti. Ei ole mitään ilmoittautumiskäytäntöjä, vaan mukaan on kaikki talonrakennusteollisen Lounais-Suomen piirialueella toimivat rakennusliikkeiden työmaat, joille avi on tehnyt TR-mittauksen. Eli me tehdään TR-mittauksen, siinä on sitä automaattisesti pääsee saman lipun kilpailuun mukaan. Työmaakohtainen kilpailu, ja tässä on tätä yhdessä yrityksessä voi olla mukaan useampia työmaita. Jos on pidempi, yli kahden kalenterivuoden ajan, niin sijoitetaan sen vuoden kilpailu, jolloin TR-mittaus on tehty tietysti. Ja tässä on vielä kantaa siihen, että jos on yli 2 vuotta, niin olet työturvassa 2 peräkkäisenä vuotena. No juu. Kilpailuaika on tämä kalenterivuosi ja toivottavasti kilpailu tulee ja kilpailun tulokset julkistetaan alkuvuodesta 2023. Ja tyypillisesti on sitten Raksamessujen yhteydessä Turussa sitten juhlallisesti luovutettu palkinnat ja toivottavasti näin tapahtuu. Kilpailussa on kuitenkin 2 sarjaa, vanhojen perinteinenkin mukaan, valtakunnalliset rakennusliikkeet, niin sanotut konserniyritykset ja paikalliset keskisuuret ja pienet rakennusliikkeet. Tulkintaa tehdään sitten täällä kilpailun järjestäjän taholta, kuka mihinkin kuuluu. Molemmissa sarjoissa palkitaan 3 parasta työmaata, edellyttää, että sarjoissa on vähintään 4 työmaata. Ja jos näin ei ole, että sieltä jää toinen sarja vajaaksi, niin silloin meillä on sitten vain 1 sarja, mutta jos tästä normaalisti nyt vaan mittailemaan päästään, niin kyllähän niitä nyt sieltä sitten saadaan aikaiseksi. Lopputulokset tätä selkeytettiin silloin viime käännöksessä, eli TR-mittausten perusteella jaetaan sitten palkintosia puhtaasti. Eli TR-mittaus ja TR on sitten se 100 pistettä ja 100 pistettä tulee suoraan sitten myöskin tähän kilpailuun. Sitten sanotaan, että jos jostain syystä samalla työmaalla tehdään useampi TR-mittaus, mikä on aika harvinaista, ei tällaiseen juurikaan lähdetä, niin silloin työmaa osalta mittaustuloksena huomioidaan suoritettu ja mittausten keskiarvolta ehkä hieman teoreettinen, mutta näin voi kuitenkin olla. Mikäli työmaalla tapahtuu kilpailuaikana vakava tapaturma, voi tämä johtaa työmaan poissulkemiseen kilpailusta ja voi johtaa, niin tämä on me täällä kilpailun järjestäjätahojen kanssa sitten, niin tehdään se päätös sitten ja katsotaan tapauskohtaisesti, että vaikuttaako se. Siinä on niin montaa eri tekijää, mitkä saattaa, että ei ole niin yksiselitteinen tämäkään asia. Ja sitten ollaan... Siinä on karkea jako se, että onko se työnantajasta johtuva se tapaturma vai onko se tämän vammautuneen, loukkaantuneen välinpitämättömyydestä johtuva syy lähinnä, tästä on kysymys. Kyllä, joo, ja tätä mielivaltaista oikeutta käytämme sitten ihan oman päämme mukaan, että se käydään sitten järjestelmästä läpi, jos tällaisia tulee. Toivottavasti ei tule. No, maksimi on tietysti 100, sitä kilvoitellaan, ja jos on tasapistetilanteet, mikä sekään nyt ei kauhean harvinaista ole, niin silloin ollaan päätetty sitten, että sitten katsotaan toi PMS-tärkeä ykkönen putoamissuojausosio, otetaan siitä sitten pisteet, jos sekin nyt vielä olisi tasaa, niin sitten otetaan työskentelyosioja. Täällä me päästään sitten lopputuloksiin. Hei, ihan lyhyesti, niin mä sanoin, että en käytä koko aikaa, mutta käytän kumminkin. Onko kilpailuun jotain kysyttävää? Mä voisin todeta semmoisen asian siihen, että siellä ei välttämättä palkita parhaita työmaata, mitä alueella on. Siellä palkitaan parhaat työmaat niistä, mihin on TR-mittaus tehty. Eli joku firma, otetaan vaikka NCC esimerkiksi, niin voi hyvinkin sijoittua vasta 2, vaikka siellä olisi, tai 3, tai ei sijoitu ollenkaan, vaikka siellä olisi sellainen työmaa, mikä olisi voinut vaikka voittaa sen koko kilpailun. Johtuu vaan siitä, että sinne ei ole avi sit vaan tarkastus tehnyt, ja tähän on sitten vaan tyytyminen. Resurssit ovat rajalliset, sanotaan näin.
Just näin. Ja viimitteeksi, niin mä hiukan supistan tätä esitystä niin sen verran, mutta nyt on myöskin liittyen tuohon äskeiseen koneiden käyttöasetukseen 403, niin meillähän on siellä nyt sitten lisäpykälä tullut jo joitakin vuosia sitten, jos sanotaan, että myöskin betonipumppuautot täytyy määräaikaisesti tarkastaa. Ja niiden se asetuksen siirtymäaika on käytetty, eli betonipumppuautot tuli tarkastaa viime vuoden loppuun mennessä. Ja tähän on tietysti nosturit ja muutkin kuulun, betonipumppuautot on tähän nostettu. Betonipumppuauton määritelmä ajoneuvoalusta ennen konekäyttöön työväline, joka siirtää betonimassaa pumppaamaan ja siinä täytyy olla puomirakenne. Joo, käyttöönottotarkastus tehdään uutena tai merkittävän muutoksen jälkeen sen käyttöönoton jälkeen ja määräaikaistarkastukset tehdään pääsääntöisesti vuoden välein. Torninostureiden tarkastusväli 2 vuotta. Nyt lyhyesti tai pitkänä se taulukko, joka on 403 liitteenä, käyttöasetuksen liitteenä, ja täällä on määritelty, ketkä saa tarkastaa mitäkin, eli täällä puhutaan betonipumppuauton kohdalta, asiantuntija saa suorittaa myöskin perusteelliset määräaikaistarkastukset, kun esimerkiksi ajoneuvonosturin osalta se on kaikkien kaikkiaan aina asiantuntijayhteisö. Mikä asiantuntija? Asiantuntija, akkreditoidu sertifiointieläimen hyväksymä, riippumaton asiantuntija, joka tarvittaisi osoittaa todistuksen pätevyydestä. Ja tuosta nappasin Kiva-Inspektan sivuilta nyt sitten lyhyesti betonipumppuautojen tarkastajat. Niin kuin näette lyhyen matematiikan, niin heitä on tasan 8. Eli kuulostaa tietysti aika hurjan vähäiseltä määrältä. No, perusteellinen määräaikaistarkastus tehdään pääsääntöisesti 10 vuoden kuluessa nostolaitteen ensimmäisestä käytöstä, koskee myöskin betonipumppuautoa. Mutta siihen tarkastajat ottavat kantaa, että siellä voi olla jotain muutakin kuin 10 vuotta sitten. Mutta huomioikaa työmaalla, varmistakaa, että teidän työmaalla olevat betonipumppuautot on määräaikaisesti tarkastettu. Sitä mekin koitetaan valvoa. Mä lopetan esitykseni ja mä oon täällä tietysti koko ajan linjoilla, jos haluatte mun ja meidän kanssa vielä keskustella, että on tietysti Markulla on vielä käsipystys, niin ole hyvä. Kiitos, Esa. Tämmöisiä 10-vuotistarkastuksia nyt ei heti ruveta sit ennen kuin vasta 10 vuoden päästä. Millainen velvoite siihen 10-vuotiskuvioihin tuli, kun tämä tuli nyt vasta voimaan tää näiden koneiden osalta, kun siellähän on sit jo vanhoja koneita. Semmoinen vai onko sinulla joku kulma tähän? Ei, on liian vaikea kysymys. Niin, tämä tulee nyt tosiaan voimaan ja siellä voi olla, sanotaan, että tietysti tarkastaja on, nyt puhun noista Kiva-Inspekta henkilötarkastajista, niin heidän velvollisuus ottaa kantaa myöskin siihen perusteellisen määräaikaistarkastuksen ajankohtaan. Ja kyllä he joutuu ottamaan kantaa vanhojen laitteiden osalta nyttenkin. Ja siinä voi käydä niin, että sieltä tulee määräys seuraavan vuoden sisällä tehdä myöskin perusteellinen. Näin se mun mielestä menee. Hyvä kysymys. Kiitos. Hyvästä vastauksesta. Selvä, mun aika on käytetty, mutta hyvä, ennen kuin mä päästän Niinan eetterin, ja sanon, Astalla on kysymys vielä. Joo, sallitaan. Ota se tähän. Joo, tuohon määräaikaistarkastukseen tuli mieleen, että pitääkö se tarkastuspaperi olla sillä pumppuautolla aina mukana? Joo, eli niin henkilönosti niin kuin muidenkin nostovälineiden ja pumppukaluston, niin pitää olla esittää viimeisin määräaikaistarkastuspöytäkirja. Joo, eli silloin se on siellä työmaalla, kun meitä kysyy kuskilta, niin hänen pitäisi pystyä jostain osoittamaan saman tien. Joo, kyllä, juuri näin. Markulla oli vielä yksi, että mahtaako se sitten olla jopa niin kuin noissa henkilön ostamissa on, että siinä täytyisi kulkea myös sen koneen mukana se 3-vuotinen historia, tuskin. No, mutta se ei jää välttämättä tähän visailuun. Ei, meidän lainsäädännön mukaan niin ei. Ei, joo. Olla 3-vuotista historiaa. Kiva, kiitos. Nyt
päästetään Niina valloilleen. Joo, ennen kuin mä päästän Niinaa valloilleen, no, Tommikin vielä. Mä lopetan tämän nauhoituksen. No siellä on Tommi Helminen, ole hyvä. Mulla oli tämmöinen kysymys, että mitäs valvotunut tarkastaja tekee, kun on pumppuauto, 6 autolla betonia ja 10 valumiestä työmaalla ja tarkastuspöytäkirja puuttuu, niin pistetäänkö pillipussiin ja valetaan kuin seuraava päivä? Just näin. Ei, tarkastaja käyttää tietysti sitä valtavaa harkintakykyä, mikä hänellä on tässä vuosien saatossa syntynyt. Eikö niin, Tommi? Ainoa, että jos sitten ihan oikeasti syntyisi joku epäilys siitä, että olisi niin kuin joku valtava riski. Mutta kyllä siinä tietysti, luulisin, että aika pian rupeaa ne tarkastuspöytäkirjatkin löytymään sieltä. Jos ne on tekemät, niin tarkastaja harkittee tietysti. Täälläkin tämä hypoteettinen tilanne. Kiitoksia. Hyvä, ja tietenkin se tarkastetaan siitä pumpulta ennen kuin ensimmäistä betoniautoa tulee sinne työmaalle. Ruvetaan pystyttämään, tai yksi autohan siellä yleensä on se. Sen verran ennen kuin, ja vielä kerran tarjolla, ennen kuin päästään Niinan ääneen ja sammutan tämän nauhoituksen, tämmöisen 3. kerran muistaa, niin ihan uteliaisuutta, niin nyt käsi pystyyn, käpälä pystyy niiltä, ketkä on Satakunnan alueelta, kun tätä on tarjottu sinnekin. Kaisa on ainakin siellä, mutta onko muita? Kaisakin saa nostaa, kenen pystyy. Kaisa ei ole kuulolla. No ei se mitään haittaa, 2 ainakin, se on hyvä. Ja nyt loppuisi nauhoitus. Odotas ihan pikku hetki. Hei, hei. Noin.